Tällä videolla esittelemme vaihtoehtoisen tavan jyrsiä Yeti CNC-koneella. Perinteinen tapahan on se, että tuossa Yetissä olevat rullat kulkevat kappaleen yläpintaa pitkin. Toinen vaihtoehto on käyttää korokepaloja X-akselin molemmissa päissä sillä tavalla, että tämä X-akselin yläpuoli lepää näiden varassa, jolloin kara saadaan kiinteälle korkeudelle kappaleesta. Ja silloin ei ole väliä sillä, että minkälainen tämä jyrsittävä kappale, kuinka pieni, kuinka iso, minkälainen pinnanmuoto. X-akseli kulkee silloin näiden varassa sopivalla etäisyydellä sen yläpuolella. Oikeastaan näiden ollaan tehty kolme erilaista korkeutta. Oleellista on lähinnä se, että saadaan riittävä sopiva korkeus kappaleen yläpuolelle, tämmöinen turvakorkeus, jotta akseli pääsee liikkumaan mahdollisten puristinten tai muiden kiinnitysvälineiden tai sitten sen epätasaisen pinnan yli. Akselissahan on 15 sentin työstömatka, mikä antaa tosi paljon pelivaraa, mutta on tarpeetonta pitää korkeammalla tuota akselia, eli mahdollisimman lähelle kuitenkin sitä työstettävää kappaletta kannattaa akseli asettaa. Seuraavaksi jyrsimme tässä imukupeilla kiinnitetyn tuppeen sahatun koivulankun. Tarkoituksena on plaanata tuosta pari milliä pois. Ihan testimielessä näette vähän, miten homma onnistuu näillä reunakannattimilla. Nämä reunakannattimet mahdollistaa muun muassa tämmöisen plaanauksen tekemisen ilman, että tarvii laittaa tänne sivuun semmosia korotuspaloja, joita vasten nämä rullat täällä pääsee kulkemaan. Nyt meillä on tuettu tämmöisillä korokepaloilla tänne riittävän korkealle, jotta tämä X-akseli mahtuu kulkemaan tästä yli. Tuohon kappaleen ja akselin väliin jääpi tuommoinen parin sentin rako. Näitä voi tehdä tosiaan eri kokoisia sen mukaan, minkälaisia kappaleita itsellä työstät. Kannattaa laittaa mahdollisimman lähelle karaa tuota kappaletta, koska se parantaa huomattavasti purun poistoa. Plaanaus on nyt tehty tosiaan neljällä imukupilla. Hyvin pysyy kappale kiinni. Tehtiin ihan tuommoinen 2 millin plaanaus. Imukuppikiinnitys on erittäin kätevä nopeaan tämmöiseen työstämiseen. Pystytään ajamaan ympäri työstöjä myös, kun saadaan kappale irti tuosta pöydästä.